Moikka! Tähän sarjaan vielä yksi video. Muistan, että tuossa jokin aika sitten, kun kerroin sielun puolikkaan ostaneen itselleen sukkalangat eri Novitan Cotton Softia. No, mä en ihan hirveästi tästä sukkalankana innostu, mutta kun ei toinen voi käyttää oikein villaa, niin tosiaan nyt on sitten ensimmäinen sukka valmis. Tein tämän 2/7 puikoilla ja aika nihkee neulottava niin pienillä puikoilla. Mutta siinä on siro 40 jotain valmiina. Herra sielunpuolikas sitä sovitti ja totesi, että on just passeli. En sitten tiedä, miten tää löpsähtää käytössä, mutta toivotaan, että jonkun aikaa ainakin toimis. Ties saisin mitenkään. Ihan kivasti noin värit asettu. Ja musta oli aika hauska tää kantapää, kun mä tein. Niin siitä tuli tommonen puolet ja puolet. Eli sinun puolet toisen väristä, se meni aika tasan. Toi. Toinen sukka on täällä tulollaan. Ruhtinaalliset varmaan 5 kerrosta olen sitä saanut tehtyä, mutta kyllä se siitä valmistuu ja sitä paitsi nyt on niin lämmintä, että ei nyt sukkia kyllä kauheasti tarvii. Tosin minähän olen semmonen vilukissa, että mä kuljen kesät talvet villasukissa. En tarkene ilman ja nukun helteelläkin 2 täkillä, kun aina paleltaa. Mutta, joo, tosiaan. Sielun puolikkaalle. Ehkä nämä nyt sitten syksyksi valmistuu. Katsotaan nyt. Ei kyllä olisi tarkoitus. Ja sitten mulla olisi kyllä tätä vielä sen verran, että näistä saisi mekonkin ehkä tehtyä itselleen. Että mulla satuttiin käymään korjalla just oikeaan aikaan, kun nämä oli 50 € kerää. Niin tosiaan. Tämä on aika huikean näköinen, kun on lyhyt varsi ja sitten on aika iso toi terä. Ja sitten tämä on siitä niin hauska tämä puuvilalanka, kun tämä ei juurikaan niin kuin... Oho, katos, mulla on yksi silmukka karannut, kun mä olen ottanut viimeiset silmukat langalle. No niin, nyt saadaan päät. Kun tämä ei, niin kuin, tämä ei jousta hirveästi. Ja sitten mä en oikein uskalla resoria venyttää, kun mä pelkään, että se löpsähtää saman tien. Mutta katsotaan. Ehkä kuulette käyttökokemuksia sitten, että miten näiden sukkien kanssa kävi. Semmosta. Katsotaan, mitä huomiselle keksitään. Mulla on tuossa lista kyllä ideoista, mitä mä teille höpisen videoilla, mutta nähdään huomenna uudella videolla. Moi moi!